Mutta aloitetaan tästä paneelin otsikkoteemasta, miksi takaisin eduskuntaan, ja aloitetaan vaikka Susanna Koskesta. Niin tämmöinen pienellä kierteellä kysyn nyt teiltä kaikilta kysymyksen alkuun tästä teemasta, niin sanoit aikoinaan kansanedustajana, että missä tahansa kuin liikkuu ja ympärilleen katsoo, niin voi nähdä tekemätöntä työtä, riittää kun istuu auton tai junaan ja katsoo metsään, ja sait silloin irvailua siitä, että kehotat työttömiä risusavottaa, niin minkälaista tekemätöntä työtä itse löysit eduskunnan ulkopuolelta ja miksi haluat takaisin? Niin, mähän olin sillä tavalla radikalisoitunut, että mä olen nykyään maatilan omistava yksityisyrittäjä. Ja mun mielestä näissä vaaleissa on kyse omistamisesta, on kyse omistamisen oikeudesta, sen suojasta ja oikeudesta omaisuuteensa. Ja mä ajattelen näin, että niin kuin moni meillä maaseudulla ympäri Suomen, että näissä vaaleissa ratkaistaan maaseudun elinkeinojen, alkutuotannon elinkeinojen tulevaisuus. Tämän 4 vuoden aikana on kävelytetty maatalous, viljanviljelijät, kotieläintilat, rannikkokalastus, turkistarhaus, metsänomistajat, metsäteollisuus ja puutarhatalous punavihreisiin pakkopaitoihin, ja tämä ala tarvitsee puolustajansa. No niin, sieltä tuli heti väkevä avauspiikki. Oras Tynkkysellä on tästä joukosta eniten kokemusta eduskunnasta. Istuit siellä 2004-2015. Et päässyt eduskuntaan 2019 ja hävisit vielä 1 äänellä Krista Mikkoselle ministeriäänestyksessä. Ja aikaisemmin pyrit europarlamenttiin, mutta jäit rannalle, niin etkö ole kärsinyt riittävästi kirpeitä tappioita politiikassa? Miksi pyrit jälleen politiikan rinkeihin? Eikö siellä Sitrassa vanhempana neuvonantajana elämä olisi huomattavasti leppoisampaa? Ilman muuta. Jos tässä omaa lepposuuttaan ajattelisi, niin en tietenkään olisi ehdolla. Mutta mä oon ehdolla uudelleen sen takia, että ajat on aika vaikeat. Ne on vaikeat taloudellisesti, niin kuin tietysti nyt vaalien alla on paljon puhuttu. Ne on vaikeat meidän ympäristön, ilmaston ja luonnon kannalta. Ne on vaikeat siinä suhteessa, että Suomessa osaaminen on rapautunut, siitä kaikki puolueet kantaa huolta, mutta teot on jäänyt aika vähiin. Ja sen takia olen ehdolla. Ajattelen, että ehkä juuri sitä kokemusta tämän kaltaisena vaikeina aikoina tarvitaan. Ja kun itse olen ollut mukana 11 vuotta eduskunnassa, runsaan 4. vuosisadan politiikassa, niin voi ehkä tuoda sitä kokemusta päätöksentekoon. No, Laura Huhtasaari oli ääniharava vuoden 2019 eduskuntavaaleissa, mutta vain reilua kuukautta myöhemmin lähdit ehdolle europarlamenttiin ja tulit valituksi. Täällä on tämmöinen pieni äänitekninen mauste, ei anneta sen häiritä. Niin tulit valituksi europarlamenttiin ja nyt olet tekemässä paluuta eduskuntaan, niin miksi tällainen sahaaminen ja aiotko nyt keskittyä kotimaan politiikkaan? Joo, olen tosiaan ollut Euroopan parlamentissa 3 vuotta, mikä on ollut hyvin antoisaa ja opettavaista. Ja nyt sitten elämäntilanteenikin on myös muuttunut, että olen puhkassut läpi seinän ja äitini asuu siinä viereisessä rivarissa ja hän tarvitsee tällä hetkellä apua. Hän on muistisairas ja haluan pitää äidistäni hyvää huolta, joten perhesyyt ovat yksi syy, joten aion todellakin jäädä kotimaan politiikkaan. Ja lisäksi perussuomalaiset erityisesti on huolissaan siitä, mikä Suomelle on kaikkein tärkeintä, koska 90% meidän tavaraviennistä se on teknologiateollisuus, kemian teollisuus ja metsäteollisuus, joten suomalainen teollisuus tarvitsee puolustajaa. Ja nyt on aika tehdä Suomessa, mitä Ruotsi edellä, sitä Suomi perässä. Me haluamme tehdä samanlaisen vallankumouksen Suomessa, mikä Ruotsissa on jo tehty. No niin, ja täällä kävikin Jimmy Åkesson teitä kirittämässä ja tsemppaamassa. Hän on siellä Ruotsissa varjohallituksessa, voisiko näin sanoa, oppositiossa kuitenkin, mutta vaikutusvaltaisessa asemassa. Nasiba Razmyar valittiin eduskuntaan 2015, mutta siirryi Helsingin apulaispormestariksi jo 2 vuotta myöhemmin. Apulaispormestari tienaa 10 454 € kuussa, mutta kansanedustajan palkkio lähtee 6 614 €, niin se olisi semmoinen niin kuin vajaan 4 tonnin palkan alennus, niin miksi näin? Miksi eduskuntaan? Joo, oikein hyvää iltapäivää kaikille. Onneksi politiikassa ei kuitenkaan olla rahan takia, vaan niiden arvojen takia, jotka ovat meille tärkeitä. Olen 6 vuotta toiminut nyt apulaispormestarina, 2 toimialaa, kulttuuri- ja vapaa-ajan toimiala ja nyt sitten kasvatuksen ja koulutuksen toimiala.
koen entistä tärkeämpänä ja kirkkaampana sen, että ne asiat, jotka itselleni erityisesti ovat tärkeitä, liittyvät koulutukseen, Suomen menestymiseen, hyvinvointivaltioon, sen turvaamiseen, kulttuuriin. Ne ovat sellaisia asioita, joihin erityisesti eduskunnassa voidaan vaikuttaa niin rahoituksen kuin sitten lainsäädännön osalta. Okei, tässä on käyty lämmittelykierros ja mennään politiikan sisältökysymyksiin. Lähdetään nyt ensin vähän maailmalta liikkeelle ja Laura Huhtasaari saa kommentoida ensimmäisenä Euroopan unionin asioita, kun perussuomalaisten pitkän tähtäimen tavoite on ero Euroopan unionista. Verkossa pyörii vanha videopätkä eduskunnasta, jossa sanot, että jos Suomi ei olisi EU:ssa, niin Venäjän kauppa kävisi. Ja aivan äskettäin olet sanonut, että mielipide Natosta muuttui Suomessa todella nopeasti ja näin voi käydä myös EU:n suhteen. Niin Laura Huhtasaari, aiotko ajaa Suomen EU-eroa myös kansanedustajana ja nyt kun hiukan tilanteet on Venäjän kanssa muuttuneet, niin vieläkö haikailet sitä Venäjän kauppaa? Kuinka vanha video se oli, kun mä en itse ole sitä nyt nähnyt? No ainakin kansanedustajan ajoilta, että ei se nyt mistään esihistoriasta ole, mutta toki niin kuin... Niin, missä silloin, milloin vielä Venäjä ei ollut tosiaankaan tehnyt tätä hyökkäystä Ukrainaan, ja tietysti sen jälkeen tilanne on muuttunut. En ole uudestaan sanonut, että meidän pitäisi tehdä Venäjän kanssa kauppaa, vaan nyt meidän pitää irtautua venäläisestä fossiilista tällä hetkellä. Se, että meillä on pidemmän aikavälin tavoite olla itsenäinen valtio, koska me tiedämme, että EU:sta tulee yhä pähkähullumpia esityksiä jatkuvasti, mitkä ovat äärimmäisen kalliita. Meillä oli kysymys meidän metsistämme. 75% meidän maapinta-alasta on metsää. Ei EU:n siitä kuulu päättää, ei italialaisen kuulu äänestää siitä, onko suomalaisella metsänomistajalla omaisuuden suojaa esimerkiksi. Ja kun mietimme vielä asiaa vielä pidemmälle, niin jos minulle pystyisi sanomaan yhden lisäarvon, mitä Ruotsi saisi, jos hän olisi lisäksi EU-jäsen, koska Norja, Norja. Eli jos Norja olisi EUn jäsen, niin mitä lisäarvoa siitä olisi? Ei mitään. Päinvastoin Norja joutuisi osallistumaan myös elpymispakettiin, mikä tarkoittaa sitä, että pitää maksaa espanjalaisten veronalennuksia ja italialaisten taloremontteja. Lisäksi Norjalla maatalous ei ole sisämarkkinoilla ollenkaan mukana. Eli Norjan ei tarvitse kysyä komissiolta, että saammeko me tukea meidän maatalouttamme vai emme. Lisäksi Norja porailee öljyä siellä ja Norja kyllä maksaa erittäin paljon siitä ETAsta, mutta minäkin olisin valmis maksamaan siitä ETAsta. Vapaakauppa on tärkeä, Eurooppa on erittäin tärkeä vientimaa suomalaisille. Norjan rikkaudet varmaan tännekin haluttaisiin, eli heillä on vähän jotain, mitä meillä ei ole, mutta... Sanotko myös siihen vielä, että... Olemme nettomaksaja, joten emmehän me saa sitä EU-jäsenyydestä lisää. Kyllä. No, tässä on nyt Tynkkyselle ja Razmyarilla kommentit, mutta ihan lyhyesti, että aiotko ajaa Suomen eroa EU:sta kansanedustajana? Meillä on pidemmän aikavälin tavoite, että me haluamme, että Suomi on itsenäinen valtio ja EU:ssa tulisi tämmöinen itsenäisten valtioiden vapaakauppa-alue. Me emme halua EU:sta liittovaltiota. Se on perussuomalaisten linja. Ja haluaisinkin kysyä näiltä muilta sitten, että koska EU:sta joka tapauksessa on tulossa liittovaltio, sinne on tulossa EU-tasoinen verotus ja se koko ajan päätösvalta siirtyy enemmän ja enemmän EU-hun, niin oletteko te valmiita siihen, että Suomesta tulee liittovaltio, eikä sitten enää valtiollista itsenäisyyttä meillä ole? Oras Tynkkynen, miten kommentoit? No ensinnäkin sen, että Laura ei vastannut siihen toimittajan alkuperäiseen kysymykseen. Anteeksi, mä muuten mielellään vastaan. Ja kyllä nyt oli mun puheenvuoro, Laura, kiitos. Joo, hyvä, okei. Tässä kahdessakin puheenvuorossa viitattiin yksityisomistukseen, ikään kuin se olisi jotenkin uhan alla. Meillä on yksityisomistus kirjattu perustuslakiin, ja te tiedätte poliitikkoina, miten perustuslakia voi muuttaa ja voiko sitä kauheasti muuttaa. Mitä Norja hyötyisi EU-jäsenyydestä? Sen, että se pystyisi vaikuttamaan niihin päätöksiin, joita EU:ssa tehdään, jotka jo nykyisellään koskee Norjaa. Norja hyötyisi EU-jäsenyydestä myös sen, että meillä olisi vahvempi yhtenäinen Eurooppa, ja se hyödyttää niin Norjaa kuin Suomea kuin kaikkia muitakin Euroopan maita. Mutta olen iloinen siitä, että Eurooppa-politiikasta keskustellaan eduskuntavaalien alla. Se usein unohtuu, että seuraava eduskunta ja seuraava hallitus linjaa tämän maan EU-politiikkaa. Ja vihreiden viesti on hyvin selvä. Me halutaan vahvempaa Eurooppaa, me halutaan syvempää yhteistyötä, me halutaan enemmän ratkaisuja eurooppalaisella tasolla meidän yhteisiin ongelmiin, koska yksittäiset kansallisvaltiot tässä nykyisessä maailmassa on aivan liian pieniä ratkaisemaan yksin monia isoja ongelmia.
No sitä olisi tietenkin toivonut, että viimeistään tämän karmean vuoden jälkeen, jonka Venäjän hyökkäyssodalla osoitti, että tämä olisi avannut perussuomalaisten silmiä sen osalta, että mitä EU ja mitä Euroopan unioni merkitsee meille. Mitä se merkitsee Suomelle rauhan, vakauden, turvallisuuden kannalta. Ja edelleen tällaiset puheet, niin pidän sitä erittäin vaarallisena nimenomaan Suomen tulevaisuuden kannalta. Puhut siitä, että venäläistä fossiilienergiasta täytyy luopua ilman muuta. Suomi on tehnyt siinä onnistuneita valintoja ja samanaikaisesti perussuomalaisten hiilineutraalisuustavoitteet aivan jotain toista luokkaa kuin mitä pitäisi olla. Mutta olen iloinen siitä, että Eurooppa-politiikasta puhutaan ja samoin kuten Oras Tynkkynen, niin siinä tarvitaan syvempää yhteistyötä, ei sitä, mitä perussuomalaiset tässä valitettavasti. Huhtasaari lyhyesti sitten, Susanna Koski, siis nythän tässä Ukrainan sota on osoittanut, että EU on oikeastaan ollut aika yhtenäinen nyt, kun tämmöinen iso asia tullut päälle, niin eikö tässä tavallaan EU ole osoittanut myös vahvuutensa? Kyllä. Siis yhteistyötä voidaan tehdä ilman sitä, että EU:ssa tulee liittovaltio. Teemmehän me Yhdysvaltojenkin kanssa yhteistyötä ja tuemme Ukrainaa. Ja Suomihan on liittymässä NATOon. NATO on sotilasliitto, puolustusliitto, EU sitä ei ole. Ja nämä eivät vastanneet siihen kysymykseen, että onko heille ok, että Suomessa tulee liittovaltio ja tällä tavalla sitten meidän valtiollinen itsenäisyys menetetään meidän omiin asioihin, ottaen huomioon, että meitä on 5 miljoonaa ja Saksassa on jo pelkästään 83 miljoonaa ihmistä. Ja nytkin asiat tehdään jo isojen maiden ehdoilla, joten siinä voi sitten miettiä, että kuinka paljon me voimme omiin asioihimme jatkossa vaikuttaa. Ja jos Norja oikeasti kokisi, että siitä jäsenyydestä olisi lisäarvoa, niin kyllähän Norja siihen liittyisi, mutta EU-hun ei ole tulossa yhtään uutta nettomaksajaa, mutta nettosaajia on paljon jonossa. Niin, Susanna Koski, kerro viestisi, mutta vielä sekin, että jos kokoomus ja perussuomalaiset ovat samassa hallituksessa, niin saatteko te sovun EU-politiikasta? Vastaa siihenkin sitten. Kohta palataan siihen. 3 pointtia. Suomi on meille suomalaisille maailman tärkein maa. Tähän alkuperäiseen kysymykseen, niin Krimi vallattiin venäläisten toimesta ennen kuin olimme valittuja vuonna 2015 eduskuntaan. Sitten, mitä tulee tähän EU-hun ja perussuomalaisten kantaan, mun mielestä tämä on äärimmäisen tärkeä puheenvuoro, koska Suomessa on tuhansia maanviljelijöitä, jotka nyt pohtii äänestävänsä perussuomalaisia. EUn yhteisestä budjetista yhteinen maatalouspolitiikka on merkittävässä osassa, se on yli puolet. Ja me kaikki maanviljelijät ajatellaan, että meidän vastuulle ei voi laittaa biodiversiteetin ylläpitoa. Me ollaan yksityisiä yrittäjiä. Mikä on se perussuomalaisten linja siinä, että Suomessa maatalouden harjoittaminen on tulevinakin vuosikymmeninä mahdollista? Ei vain seuraavan 8 vuoden aikana, kun valtion taloutta sopeutetaan, vaan tulevaisuudessa. Sitten kun puhutaan EUsta, niin täytyy muistaa, että NATO ei ole ulkopoliittinen toimija. Ja minusta EU tuo Suomelle osana Eurooppaa tärkeän selkänojan, ja on hyvä, että kokoomuksella on riittävästi vaikutusvaltaa myöskin EUn sisäisessä päätöksenteossa. Mutta sanon nyt kokoomuksen entisenä ja mahdollisesti tulevana kansanedustajana, että miten se tanssi perussuomalaisten kanssa EU-politiikassa oikein käy? Miten te löydätte sovun? Niin, no sitä nyt on tässä vaiheessa mahdotonta arvioida ennen kuin vaalit on käyty, mutta omasta kokemuksestani voin kertoa, ja ainoastaan omalla kokemuksella, että esimerkiksi silloin vuonna 2015, siis Sipilän hallituksen aikaan, kun hallitusyhteistyö oli keskustan, perussuomalaisten ja kokoomuksen varassa, mä en ole omassa työssäni eduskunnassa koskaan kokenut, että perussuomalaisten kanssa ratkaisujen löytäminen olisi ollut hankalaa. Keskustapuolueen kanssa järjestään. Ja tärkein esimerkki varmasti se silloinen sote-uudistus. Niin, nyt ei ole keskustalaisia tässä nyt puolustusvuoroa pitämässä, mutta Nasima Razmyar. Niin, ehkä vielä tästä, että pitkän tähtäimen strategia, eikö vaan, ja pitkän tähtäimen tavoite, kuten Laura Huhtasaari tässä sanoi ja myös puolueen puheenjohtaja on sanonut, sehän on niin kuin arvoitus, että mitä pitkän tähtäimen tavoite tässä tapauksessa tarkoittaa, koska teidän tavoite on jossain vaiheessa irtautua EUsta, ja mielestäni se pitää nyt selkeästi sanoa, ja tietenkin toivon, että jokainen, joka yhteistyötä myös perussuomalaisten kanssa miettii EU-politiikkaa, niin nämä ovat hyvin isoja kysymyksiä meidän EUn ja oikeastaan koko Euroopan unionin sekä turvallisuuden että meidän EU-politiikan kannalta ja osalta.
Joo, ihan mielelläni vastaan tähän, että muistan, että kokoomuksellahan on ollut todella kauan ja teilläkin on ollut pitkän tähtäimen suunnitelmana oli tämä NATO-jäsenyys. Mutta silloin ei vielä olleet Suomen kansa sitä mieltä, että siihen tulee liittyä ja sitten tuli se momentum ja sitten Suomi jätti hakemuksensa ja minäkin odotan, että kun näitä ennallistamisia ja talojen pakkoremontteja ja muita tuolta koko ajan tulee niitä direktiivejä ja polttomoottorikieltoja, mihin nyt sitten Saksa kyllä itse on jo sanonut, ettei siihen kannata lähteä, niin jossain vaiheessa suomalaiset huomaa, että hei, nyt riittää. Ja sitten Suomen kansakin voi olla kypsä siihen, että haluamme ehdottomasti olla kumppani ja haluamme tehdä kauppaa, mutta kuitenkin sen itsenäisyyden haluamme ja toimeenpanovallan säilyttää täällä omassa maassamme, kuten Norjalla, Sveitsi ja Islannilla on. Täällä mainittiin pakkoremontti, joten pakko nyt, tässä on Oras Tynkkynen paikalla, niin taisi vihreät mepit olla tämän direktiivin kannalla, niin onko tässä nyt uhkana tällainen vanhojen talojen pakkoremontti, tulva suorastaan tulevina vuosina? Nyt siis parlamentti muodosti oman kantansa. Seuraavaksi se menee, niin kuin Laura tietysti hyvin tietää, neuvoston, komission ja parlamentin kolmikantaisiin neuvotteluihin. Ja joka tapauksessa kyse on direktiivistä, joka aina sovelletaan kansalliseen lainsäädäntöön. Se on silloin jäsenmaiden, kuten Suomen, käsissä, että miten sitä soveltaa. Mutta se ydin siellä on olennainen, ja se on se, että rakennusten energiatehokkuutta parantamalla voidaan vähentää riippuvuutta tuontienergiasta, voidaan vähentää päästöjä, voidaan leikata energiakuluja, mutta jos se velvoite tulee, jos halutaan lisätä energiatehokkuutta merkittävästi, niin silloin pitää ihmisillä olla edellytykset tehdä niitä energiaremontteja. Sekin siihen parlamentin kantaan sisältyy, eli ihmisten tukeminen niiden energiaremonttien tekemisessä. No, siellä on vielä Susanna Koskela. Pitäisikö nyt sitten valtion piikin olla auki, kun näitä remontteja tehdään? Eli nyt pistää sitten niin kuin piikki laulamaan taas. Se, mistä tätä nykyistä punavihervasemmistohallitusta on laajasti ja usein arvosteltu, on se, että tältä hallitukselta on puuttunut systemaattisesti määrätietoinen EU-politiikkaan vaikuttamisen strategia. Ja siis suurin osa suomalaisista varmasti ajattelee, että EU on edelleen tarpeellinen talouden ja rauhan projekti. Se, missä me jatkuvasti tässä EU-politiikassa tai näyttää, että hallitus epäonnistuu ja etäännyttää siis ihan tavallista suomalaista kuulijaa, katsojaa, maaseudun asukasta, niin mun mielestä se ei palvele niitä hyveitä, mitä EU kuitenkin Suomelle viime kädessä tuo. No, oliko Huhtasaarella vielä puheenvuoro tähän lyhyesti? Joo, mä aina ihmettelen niitä seuraava puheenvuoroja, että ei se mitään haittaa, että EUn direktiivit tai pakkoremontit tai jotkut muut autojen sähköistyminen, mikä laitetaan velvoittavaksi, että ei se mitään, että se maksaa, että me annetaan teille tukea, mutta ketkä on ne me? Siis ne rahat kerätään nimenomaan teiltä. Eli ei ole olemassa mitään EU-kassaa, vaan on vain EU-kansalaisia niin sanotusti, jotka on nämä jäsenvaltioiden kansalaiset, jotka sitten maksaa tämän. Ja lisäksi tämä, että me voidaan vaikuttaa EU:ssa hyvissä ajoin, niin Marin äänesti taksonomiaa vastaan, mikä oli haitallinen Suomelle, mutta koska suurin osa siellä tehdään määräenemmistöpäätöksillä, niin sillä ei ole väliä, mitä Suomi äänestää. Että siellä ainoastaan veto-oikeus on sitten Saksalla, Italialla ja Ranskalla. Joten se, että kuinka paljon Suomi pystyy vaikuttamaan näihin päätöksiin, niin me annetaan kyllä vähän harhaanjohtavaa tietoa, koska niin moni päätös tehdään määräenemmistöpäätöksellä, joten silloin Suomen ääni ei siinä paina. No niin, tästä varmasti EU-politiikan linjasta pääsee seuraava hallitus kyllä vääntämään ja taistelemaan. Se on varma. Hypätään nyt Euroopan unionista koulumaailmaan. Meillä on täällä Nasima Razmyar, joka vastaa Helsingin apulaispormestarina kasvatuksesta ja koulutuksesta. Ja tässähän on kouluista puhuttu vaalien alla jonkin verran, ja koulurauhasta ja koulushoppailusta. Nasima Razmyar, olet paheksunut Ylen koulukonetta, joka näyttää koulujen S2-oppilaiden määrän. S2-opetusta saavat oppilaat, jotka puhuvat suomea tai ruotsia toisena kielenään. Mielestäsi koulukoneella kannustetaan kansalaisia koulushoppailuun, niin eikö ole ikään kuin oikein kertoa faktoja kouluista vanhempien päätöksenteon pohjaksi, vai miksi tätä koulukonetta kritisoit? Meillähän on Suomessa sekä Helsingissä ollut
pitkä perinne siitä, että jokainen koulu on hyvä koulu, erityisesti jokainen lähikoulu on hyvä koulu, ja me ei katsota erikseen, että kuinka paljon siellä on S2-oppilaita, vieraskielisiä, vaan se, että jokainen oppilas tarvitsee ansaitsemansa tukea ja ansaitsemansa opetusta. Ja tietenkin tämmöinen rankingi siitä, että missä on minkälaisia oppilaita ja minkä taustaisia, niin en usko, että se antaa kovin hedelmällistä kuvaa siitä, että mitä meidän koulussa tällä hetkellä tapahtuu. Sen sijaan koulujen resursseista täytyy puhua, koulujen rahoituksesta täytyy puhua, ja olen iloinen siitä, että tämä hallitus on kuitenkin kyennyt lisäämään erityisesti koulutuksen rahoitusta. Niiden lisäksi Helsingin kaupungilla olemme tehneet erilaisia toimia. Tietenkin koulut on yksi osatekijä, alue, asuntopolitiikka, sekoittuminen, missä olemme kyllä onnistuneet Helsingissä esimerkiksi aivan eri tavalla kuin Ruotsissa, vaikka kuinka usein sitä Ruotsia meihin päin, Tukholmaa erityisesti verrataan. Eli kyllähän tämä segregaation ehkäiseminen on monen asian summa. Koululla on iso merkitys, mutta niin on myöskin asuntopolitiikalla. Koulut erityisesti tarvitsevat resursseja, rahoitusta ja ennen kaikkea meidän ammattitaitoista henkilökuntaa, opettajia, ja toivon, että niistä resursseista puhuttaisiin ennemmin kuin sitten lasten ja nuorten taustasta. No, olet herätellyt keskustelua tästä alueiden eriytymisestä ja koulurauhasta ja sanonut, että meillä on lapsia, jotka ovat pitäneet kädessään enemmän puukkoa kuin kynää, niin miten tähän tilanteeseen pitäisi puuttua? No, mielestäni pitäisi myös rehellisesti puhua siitä pahoinvoinnista, mitä kouluissa esimerkiksi oppilaat tällä hetkellä kokevat. Mielenterveysongelmat ovat lisääntyneet valtavasti ja valitettavasti koronalla oli tässä myös iso vaikutuksensa ennen koronaa, mutta koronan jälkeen tämä on merkittävällä tavalla lisääntynyt. Me tarvitaan kouluihin erityisesti oppimisen tukea, me tarvitaan sitä erityistä tukea, mitä meidän lapset ja nuoret tarvitsevat. Ja samanaikaisesti meidän pitää kyetä myöskin puhumaan niin kuin merkittävästä pahoinvoinnista, joka tällä hetkellä on lasten ja nuorten keskuudessa, miten niihin voidaan vaikuttaa, miten mielenterveyspalveluita voidaan lisätä. Olen puhunut inkluusiosta, erityisesti varmaan tässä kohtaa nostin inkluusiokysymyksen, joka mielestäni ei ole toiminut meidän kouluilla parhaalla mahdollisella tavalla. Meillä on hienoa, tärkeä periaate, mutta todellisuudessa tilanne kouluissa saattaa olla hyvin kaoottinen, joten tämänkin takia erityisesti esimerkiksi tähän kolmiportaiseen tukeen, joka liittyy nyt myös meidän erityiseen tukeen, inkluusion toteuttamiseen, niin niitä täytyy kehittää ja parantaa, jotta todella oppilaat saavat sen parhaan mahdollisen tuen ja opetuksen kouluissa. No, Oras Tynkkynen, Steiner-koulun kasvatti. Pidätkö koulushoppailua ja asuinalueiden eriytymistä ongelmana? No, asuinalueiden eriytyminen on kiistatta ongelma, ja sehän on nähty vaikka tässä Nasimakin mainitsemassa Tukholmassa hyvin. Meillä itse asiassa Tampereella on pystytty suitsimaan sitä eriytymistä ehkä jopa vielä paremmin kuin Helsingissä, ja uskon, että se on hyvin kestävä ratkaisu. Mä ajattelen, että siellä ytimessä on kuitenkin ongelmana juurikin resurssit, joihin Nasima viittasi. Eli me ollaan tilanteessa, jossa koulutuksesta on joko säästetty suoraan tai sitä on pikkuhiljaa näivetetty niin, että ei ole haluttu antaa riittäviä voimavaroja. Nyt me mennään vaaleihin tilanteessa, jossa kilpaillaan leikkauslistoilla. Tuossa edellisessä paneelissa kuulin, kun perussuomalaisten edustaja suorastaan yllytti hakemaan leikkauksia. Kokoomuksen ohjelma, jos lukee, niin siellä todetaan, että koulutussäästöjä pyritään välttämään, mikä tarkoittaa sitä, että koulutuksesta mahdollisesti leikataan. Ja tässä tilanteessa, kun nämä ongelmat on hyvin tiedossa, niin meillä ei suinkaan ole varaa leikata euroakaan koulutuksesta, vaan päinvastoin pitää pystyä tekemään strategisia investointeja, joilla niihin kipukohtiin puututaan. Ja tämä koulujen eriytyminen on aivan keskeinen ongelma. Me tiedetään, että koulujen ja koululaisten asetelmat vaihtelee hyvin paljon. Ja silloin meidän pitää pystyä osoittamaan tukea sinne, missä se tarve on suurin. No, Laura Huhtasaari, onko perussuomalaisten lääke tähän asuinalueiden eriytymiseen ja koulusoppailuun, ikään kuin te olette yhdistäneet näitä teemoja keskenään, niin maahanmuuton lopettaminen, miten näet tämän asuinalueiden eriytymisen ja koulusoppailun tematiikan, ja entä koulurauha, olet nyt Brysselistä palaamassa Satakuntaan, niin uskallatko laittaa lapsesi lähikouluun? Siis minähän asun maaseudulla, ja se maaseutu, missä minä asun, on hyvin homogeeninen, että siellä ei paljon maahanmuuttajia olekaan, ja se lähikoulu on äärimmäisen turvallinen, ja sinne on hyvä mennä, ja sieltä on turvallista tulla kotiin. Todella ihana tilanne meillä siinä, että ei tarvitse koulusoppailla, eikä siellä olekaan kuin yksi koulu, kyllä itse asiassa. Mutta mitä tulee sitten tähän pääkaupunkiseutuun, Helsinkiin ja eriytymiseen, ja sitten sinä mainitsit nämä maahanmuuttajat ja nämä maahanmuuttajataustaiset oppilaat, jotka aiheuttavat paljon haastetta, ja jos tämä lisäresursseilla voitaisiin ratkaista, niin se olisi ratkaistu jo Ruotsissa ja monessa muissa länsimaissa, että lisäresurssit siihen ei auta, että tietenkin silloin, jos me tiedetään, että
jotkut asiat on haastavia ja joidenkin on vaikea integroitua, niin se on tietysti luonnollista, että silloin kannattaa rajoittaa sitä, että ei ainakaan kannata lisätä huono-osaisuutta tai lisätä ihmisiä, jotka eivät integroidu niin helposti tänne, vaan kannattaa keskittyä ratkaisemaan niitä ongelmia, mitkä meillä täällä on. Niin onko Tynkkynen sitä mieltä, että raha ratkaisee, eli resursseilla tämä saadaan kuntoon? Se on se tärkein tekijä, ei toki ainoa, mutta on ehkä hyvä todeta, että kun katsoo Suomen oppimistuloksia, niin meillä on yksi kipukohta se, että meillä muualta tulleet maahanmuuttajataustaiset lapset ja sitten kantasuomalaiset lapset, heidän oppimiseronsa on aivan suurimpia joukossa läntisten teollisuusmaiden kesken. Ja se viittaa siihen, että silloin sitä ongelmaa ei myöskään ratkaista maahanmuuttoa rajoittamalla, koska monissa maissa, joissa maahanmuutto on merkittävästi suurempaa kuin Suomessa, nämä oppimiserot on selvästi pienemmät kuin meillä täällä, jolloin pitää löytää ratkaisuja sieltä koulusta, oppilaiden tuesta, opettajista, ja siihen kyllä ne resurssit on se aivan avaintekijä. No Susanna Koski, tässä jo koulutusleikkauksista on puhuttu uhkana, niin miten näet tämän resurssikysymyksen ja tämän koulutus ylipäätään, että miten tämä saadaan kuntoon, että lapsilla on rauha koulussa? Niin, kyllähän varmasti moni muukin kysymys näissä vaaleissa, mutta myös tämä koulutus on semmoinen, jossa jokainen äänioikeutettu, siis omistaja-asiakas, veronmaksaja, joutuu pohtimaan ja puntaroimaan, ovatko veroeuroni tehokkaassa käytössä. Mun mielestä on ihan hyvä, että muissakin puolueissa on arviointia siitä, että onko tämä inkluusio nyt ihan sellainen malli, joka toimisi käytännössä ja tuottaisi hyviä tuloksia. Rahahan voi käyttää hyvin tai hyvin huonosti. Mutta ilman muuta meidän täytyy pitää huoli siitä, että meidän koulussa opitaan taitoja, joita tarvitaan koko loppuelämä. Nastima Razmyar. Hyvin lyhyesti. Meillähän oppimistulokset on laskenut kaikkialla Suomessa ja se johtuu nimenomaan tästä koulutuksen rahoituksesta, joka OECD-vertailussa kyllä olemme systemaattisesti vähentäneet koulutuksen rahoitusta ja se valitettavasti tällä hetkellä näkyy. Ja näiden vieraskielisten ja kantaväestön oppimiserot, niin pidän sitä myöskin huolestuttavana. Olen esimerkiksi hyvin avoimesti ja rehellisesti puhunut S2-opetuksesta, että onko se parhaalla mahdollisella tavalla. Kyllähän kielen oppimisessa kaikista oleellista on se, että kuulee suomen kieltä, pystyy olemaan semmoisessa ympäristössä, jossa suomen kieltä käytetään. Ja sen osalta toivon, että laajemminkin meidän peruskoulussa ja peruskoulun kehittämisessä tapahtuisi nyt sellaisia muutoksia niin, että koulurauha säilyy ja nimenomaan opettajilla työrauha säilyy, mutta pystytään tekemään sen kaltaisia uudistuksia, jotka vastaa tämän päivän tarpeisiin ja tämän päivän tarpeisiin esimerkiksi S2-opetuksen osalta. Tämä on ihan tämmöistä hyvää keskustelua, mutta tässä ei ikään kuin nyt tunnu syntyvä oikein minkäänlaista. Ei varmaan hopealuotia löydy, mutta tavallaan, että onko se nyt se resurssi tavallaan se, millä tätä ensimmäisenä pitäisi lähteä paikkaamaan? Laura Huhtasaarella siellä käsipystyssä. Siis resurssit on tietysti tärkeitä, mutta jos me koko ajan lisäämme tänne huono-osaisuutta, otamme tänne ihmisiä lisää, jotka ovat integroiduja, jotka tarvitsevat taas lisää resursseja, niin tietysti resurssejakin on tietty määrä ja sitten johonkin ne kohdistetaan. Emme voida loputtomasti ottaa vain lisää velkaa, jotta voimme lisätä myös koulutuksen rahaa. Perussuomalaiset ei halua leikata koulutuksesta. Meidän mielestä koulutus on erittäin tärkeä asia, mutta se on mielenkiintoista, että meillä Suomessa vielä ei pystytä keskustelemaan avoimesti ja läpinäkyvästi näistä asioista, toisin kuin Ruotsissa nykyään. Että Ruotsissahan kävi tosiaan niin, että edes epäpäteviä opettajia ei enää saatu moniin kouluihin, koska se oli niin turvatonta myös aikuisille. Ja jos me emme pysty keskustelemaan asiasta, että mitkä on oikeasti aiheuttaa ongelmia, niin sitten tietysti on hirveän vaikea lähteä ratkomaan sitä ongelmaa. Että jos Ruotsi ja Tanska myöntää jo sen, että pitää rajoittaa maahanmuuttoa, niin koska Suomi? No, tähän lyhyet kommentit vielä, Razmyar ja Tynkkynen. No, tämä on aina, palataan siihen, että kaikki vika on maahanmuuttajissa. Meillä on upeat koululaiset meidän kouluissa, upeat oppilaat, jotka pystyvät oppimaan, kun he saavat sen tarvitsemansa tukea, mitä olen koittanut korostaa tämän koko paneelin aikana. Kyse on todellakin resursseista. Kyse on niistä aikuisista, jotka siellä koulussa toimivat, opettajista, erityisopettajista, koulunkäyntiavustajista, jotta todella pystytään keskittymään opetuksen ja siihen
erityisen tuken, mitä meidän oppilaat tarvitsevat. Ei tämä ole mitään tähtitiedettä. Opettajan koulutus on erittäin houkutteleva edelleenkin, mutta me tarvitaan edelleen niitä aloituspaikkoja, jotta meillä tulevaisuudessakin on palkkataso kohdallaan ja niin, että meillä on aloituspaikkoja ja niin, että alalle tulee myös uusia. Eli Huhtasaari ei usko, että resurssit ratkaisee, Razmyar usko, että kyllä, ja vielä Tynkkynen tähän loppukaneetti. Saatoin edellä puhua epäselvästi, joten yritän nyt puhua hitaammin ja kovempaa, että Laurallekin kuuluu sinne laitaan. Jos Suomessa on vauraiden maiden suurimpiin kuuluvat oppimiserot eri taustaisten nuorten ja lasten välillä, ja siellä joukossa on maita, joihin on paljon suurempi maahanmuutto kuin Suomessa, niin miten se maahanmuuton vähentäminen tämä ongelma ratkaisee? Kyllä se ratkaisun pitää olla se, että on se oppilas mistä tahansa ja millainen tahansa, niin hän saa siellä koulussa kaiken tarvitsemansa tuen. Poikien oppimistulokset. Tässä on niin kuin lukuisia esimerkkejä. Se, mitä meidän kouluissa, mihin meidän täytyy palata, on nimenomaan niihin perustaitoihin. Perustaidot, lukeminen, kirjoittaminen, niiden vahvistaminen. Hyvä. Puhutaan hyvin, hyvin perustavanlaatuisista asioista. Kyllä, peruskoulua, sitä varmaan sitten remontoidaan ensi vaalikaudella. Siirrytään ilmastopolitiikkaan, joka varmasti tässä herättää tunteita ja tunnelmia. Tässä tuli IPCC-raporttikin aiheesta juuri ulos. Käytännön tasollahan tämä tarkoittaa sitten, tietenkin kun mennään ilmastopolitiikkaan, myös niin kuin toimeentuloon liittyviä kysymyksiä ja tällaisia mahdollisia uusia veroja ja muuta. Niin Oras Tynkkynen, kannatat ISN vaalikoneen perusteella ruuhkamaksuja ainakin Helsinkiin ja ajat tiukempia päästövähennyksiä esimerkiksi maatalouteen. Lentoveroakin olet selvittänyt. Niin pitääkö seuraavalla hallituskaudella säätää tällaisia erilaisia uusia viherveroja, jotta saadaan nämä ilmastotavoitteet juostua kiinni? Ensinnäkin juonto on ihan oikeassa. Ilmastopolitiikka liittyy toimeentuloon, koska vihreä siirtymä tarkoittaa investointeja, se tarkoittaa työpaikkoja ja se tarkoittaa meille verotuloja. Nyt tuli Elinkeinoelämän keskusliiton tuore vertailu, jossa on kartoitettu vihreän siirtymän investointeja. Siellä on laskurissa 15 miljardin euron verran Suomeen kohdistuvia investointeja. Siinä ei edes maatuulivoimahankkeet ole mukana. Pitääkö uusia veroja ottaa käyttöön? Meillä on edessä todella vaikea urakka tasapainottaa julkista taloutta ja silloin joudutaan harkitsemaan kaikkia konsteja, menoleikkauksia, rakenteellisia uudistuksia, mutta myös veronkorotuksia. Ja jos itse joudun valitsemaan sen väliltä, että korotanko työn verottamista vai korotanko ympäristöhaittoja ja kulutusta, niin totta ihmeessä ennemmin verotan niitä ympäristöhaittoja. Ja niitä voi sitten lähestyä lentoveron kaltaisella ratkaisulla tai joillakin muilla. No, Laura Huhtasaari, olet vaatinut vihreän hulluuden lopettamista ja puhunut viherkultista, niin mitä tarkoitat, eikö ilmastonmuutoksen hidastamisella tai pysäyttämisellä olekaan kiire? Niin, no, tämä viherkultti nyt viittaa lähinnä siihen mielivaltaisuuteen, mitä EU-sakin harjoitetaan tämän vihreän politiikan myötä. Esimerkiksi tämä ennallistaminen, että pitää ennallistaa vuoteen 1952, niin sehän on niin kuin mielivaltainen vuosiluku, mikä on valittu. Tämä vuosiluku on sellainen, missä Eurooppa oli jo metsänsä hakannut, mutta Suomi oli vielä maatalousyhteiskunta, me emme ole teollistuneet. Ja ylipäätään sana ennallistaminen, jos mennään riittävän kauas taaksepäin, niin kuusikin on muuten vieraslaji Suomessa. Mutta se, että eli tämä perustuu hyvin paljon tällaiseen niin kuin poliittisiin päätökseen ja mielivaltaisuuteen, niin sen takia minä kutsun tätä kultiksi, koska sitä ei pysty mitenkään järkevästi perustelemaan. Totta kai perussuomalaiset haluaa puhdasta luontoa ja puhdasta ilmastoa, mutta kun Kiina samaan aikaan kasvattaa hiilivoimaloita ja Suomi on jo tehnyt todella paljon, että jos nyt Suomesta muut ottaisi jo mallia, niin sittenhän me oltaisiin aika hyvällä mallilla, että meidän täytyy ottaa huomioon nyt tämä maailmanpoliittinen tilanne. Itä tulee. Kiina on tärkein kauppakumppani EUlle. Se on suurin kauppakumppani. Miten me taistellaan Kiinaa ja näitä BRICS-maita ja muita vastaan, jos me köyhdymme? Jos me emme anna aikaa vihreälle teknologialle kehittyä. Joo. Meille on polttomoottoritkin on kohta todella hyvässä käytössä, kun tulee vety ynnä muuta. No, semmoinen pakkosähköistäminen, niin ensinnäkään se ei ole realismia, siihen ei ole varaa, eikä infra, eikä meillä ole EU:ssa, Euroopassa myöskään niitä raaka-aineita, millä me rakennetaan näitä akkuja. Susanna Koski on joutunut tässä olemaan nyt hiljaa jonkin aikaa, niin olet Ilta-Sanomien vaalikoneessa bensaveron alentamisen kannalla ja toteat, että ympäristötavoitteille asetettavat siirtymäajat tulee olla riittävän pitkiä. Niin miten tämä sopii kokoomuksen linjaan? Tuossa juuri eilen Petteri Orpo
Ylen tentissä piti kiinni tästä vuotta 2035 koskevasta hiilineutraaliustavoitteesta? Kysytkö sä nyt siitä bensaverosta vai tästä hiilineutraalisuudesta? Mä kysyn nyt siitä, että miten nämä omat puheenvuorosi ikään kuin sopivat tähän kokoomuksen linjaan, joka nyt on ilmeisesti se, että ilmastotoimissa ei saa pakittaa. Niin, kyllä mä ajattelen, että meidän niin kuin tärkein kriisi, mikä täällä Suomessa pitäisi ratkoa, on tämä energiakriisi. Ja meidän pitää kaikin mahdollisin keinoin turvata ja lisätä kotimaista energiatuotantoa, siis lämpöä, sähköä ja kaikkea muuta. Ja se tarkoittaa biopolttoaineita, se tarkoittaa metsien kestävää talouskäyttöä, se tarkoittaa energiaturpeen käyttöä, kaikki mikä palaa niin käyttöön. Tehdään sellaista regulaatiota, joka antaa mahdollisuuden teknologioille kehittyä ja syntyä. Ne on niitä asioita, joita meidän kannattaa täältä Suomesta esimerkkeinä viedä ja myydä maailmalle. Miten Nasima Razmyar, onko ilmastopolitiikkaa kiristettävä entisestään, vaikka se tietäisi kansalaisille esimerkiksi isompia bensa- ja energialaskuja? Ja tietenkin tämä vihreän siirtymän pitää olla oikeudenmukaista ja myöskin sosiaalisesti oikeudenmukaista. Meillähän elinkeinoelämä haluaa vihreää siirtymää ja mielestäni se on erittäin tärkeä viesti meille, mutta meidän pitää saada myös kansalaiset tähän mukaan. Se tarkoittaa silloin, että niitä resurssejakin tähän on laitettava. Ei ole olemassa sellaista vaihtoehtoa, että mitään ei tehdä, jotain tapahtuu sitten joskus, kuten teidän perussuomalaisten vaihtoehdossa. Me emme ollenkaan noin sanoneet, se on ikävä tämmöinen vääristely. Että meiltä puuttuu ja teidän ajattelussa, kun kuvailette ilmastopolitiikkaa, hiilineutraalisuustavoitteita vuoteen 2050, niin teiltä puuttuu kansallinen kunnianhimo. Käperrytään, odotetaan, jossain tapahtuu jotakin, kun meidän elinkeinoelämä nimenomaan vaatii uutta teknologiaa, uutta osaamista niin, että tulevaisuudessa meidän yritykset pärjäävät siinä kohtaa, kun muu maailma tarvitsee niitä tuotteita, jotta pärjätään tässä vihreässä siirtymässä, ennen kaikkea näissä hiilineutraalisuustavoitteissa ja maapallon pelastamisesta. Onko Huhtasaari teillä vähän sellainen, että se on pistetty sinne vuoteen 2050, se on niin kaukana, että kukaan ei oikein osaisi hahmottaa niin kauas, että sitä voisi aina vähän potkia eteenpäin sitä palloa? No se 2050 on se, missä nämä muut verrokkimaat on. Ja se, että Ruotsilla esimerkiksi on 10 vuotta kauempana tämä hiilineutraalisuustavoite kuin Suomessa, niin silti siellä terästeollisuus kehittyy ja silti siellä tehdään keksintöjä. Siis teknologia ja innovaatiot, ne vaatii luovuutta ja luovuus vaatii aikaa. Kiirehtimällä ei yleensä hyvää tulosta tule. Ja tässä vielä se, että ruotsalainen elinkeinoelämä ei ole kiirehtimässä. Ne haluaa rauhassa tehdä ja toteuttaa. Ja jos jossain meidän Ruotsista pitäisi ottaa mallia, niin on itse asiassa se elinkeinoelämä. Ja jos suomalainen elinkeinoelämä sanoo, että juu, nämä sopii, niin se tarkoittaa sitä, että poliitikot, joiden ei kuulu muuten olla muutenkaan sijoittajina, niin siellä totta kai bisnesmaailmalle raha kelpaa. He ottaa kyllä vastaan vihreätä rahaa, jos sitä on tarjolla, mutta kuinka tuottavaa se sitten loppupeleissä on ja tuleeko se meille oikeasti vientiteollisuuden euroiksi, niin siitä meillä ei ole sen enempää varmuutta. Se on vain semmoinen toiveajattelu. No. Ja lisäksi mä haluan vielä näistä sähköautoista sanoa, että onko Nasima sinusta nyt ihan oikeasti tämä sähköautojen aikataulu realistinen? Ottaen huomioon sen, että meillä ei todellakaan ole Euroopassa näitä metalleja, millä me pysytään näitä akkuja tuottamaan, että pitää lähteä Afrikkaan kobolttia painamaan ja muuta. Onhan Suomessakin, meilläkin on Fennoskandiassa, kyllähän meillä on kromia ja kobolttia ja nikkeliä, mutta ei riittävästi. Minä uskon kunnianhimoon, minä en usko käpertymiseen. Pitäisikö muuten sähköautot laittaa verolle nyt tässä tulevan hallituskauden aikana? Tässähän jää valtavasti nyt polttoaineveroja saamatta sitten, kun liikenne sähköistyy, niin pitäisikö niin sähköautoille jotenkin alkaa verottaa tässä? No ei ainakaan seuraavalla kaudella, kun tavoitteena on päinvastoin päästä fossiilisesta tuontiöljystä mahdollisimman nopeasti eroon. Mutta kun Laura niin kovasti hakee mallia sieltä Norjasta, niin haetaan mallia Norjasta ihmeessä. Norjassa yli 90% kaikista uusista myydyistä autoista on sähköautoja. Jos menet Osloon vierailemaan, niin siellä ei juuri muita autoja enää näykään kuin sähköautoja. Se on totta tänään, ei siis 10 tai 20 tai 30 vuoden päästä. Ja se on ihan mahdollista myös täällä meillä Suomessa, jos vaan politiikka tukee tätä siirtymää. Se teknologia on olemassa, se mitä tarvitaan on poliittinen tahto. Ja meillä ei ole Norjan luonnonvaroja, se mitä meillä täällä kansakuntana on osaaminen ja osaamistasoa täytyy nostaa. Se on meidän ainoa tärkein ja se rikkain pääoma ja siihen täytyy panostaa. Sillä panostamalla voimme myös aidosti ratkaista näitä ilmastonmuutoksen haasteita. Niin.
Norjalla on rahaa ihan toisella tavalla myös tukea Kyllä, sitä maaseutua ja maataloutta ja sähköautoja. Norjalla on Meillä rahaa. ei ole. Mutta siirrytään nyt viimeiseen teemaan, valtapolitiikkaan, puolueen väliseen yhteistyöhön ja hallitusasetelmiin. Kokoomus johtaa Gallupia. Tänään tuli muuten Hesarin uusi Gallup. Kokoomus niukasti on vielä siellä johdossa. Taisi olla 1,5 prosenttiyksikköä kaulaa. SDP perussuomalaisia, siellä on ainakin yksi kokoomuslainen paikalla. Susanna Koski, jos kokoomus voittaa vaalit ja pääsee valitsemaan SDPn ja perussuomalaisten kanssa, niin kumman kanssa pitäisi lähteä hallitusyhteistyöhön? Ei tähän kannata ottaa tässä vaiheessa mitään kantaa, mutta aikaisemmin taisin mainita siitä, että oman kokemukseni perusteella niin silloin Sipilän hallituksen aikaan niin yhteistyö on perussuomalaisten kanssa ollut mutkatonta eduskunnassa. Sieltä tulee jo merkkiä, että pitää alkaa pistää tässä pakettia kasaan, mutta tähän sanokaa vaikka viimeisenä tämmöinen henkilökohtainen kynnyskysymys hallitukseen menemiselle, niin otetaan nopeasti tästä Tynkkynen ja Razmyar ja ihan nopeasti, että mistä asiasta täytyy ainakin pitää kiinni? Koulutuksesta ei saa leikata ja ilmasto- ja luontotoimissa pitää mennä eteenpäin, ei pakittaa. Asima Razmyar. Koulutus, ilmasto ja ihmisten toimeentulo. Ja Susanna Koski. Työn arvostusta on lisättävä kaikin tarvittavin keinoin. Ja Laura Huhtasaari. Suomalainen työ ja yrittäminen ja turvallisuus. Selvä, kiitoksia teille tästä paneelista. Tässähän taas Kiitos. loppui aika kesken. Kiitos. Sellaista se on. Kiitos.